aamu on ollut työn täyteinen. Olemme viettäneet sen perheen parissa. Vastaanottanut paljon onnitteluviestejä ja puheluita. Erityisesti kiitollinen siitä keskustelusta, jonka kävin eilen illalla tasavallan presidentti Sauli Niinistön kanssa. Myös kiitollinen siitä, että presidentti Tarja Halonen soitti minulle äsken. Kävimme hyvät keskustelut tulevasta. On ollut myös hienoa saada paljon viestejä entisiltä ja tulevilta kollegoilta, muun muassa Ruotsin pääministeriltä, Norjan pääministeriltä ja Naton pääsihteeriltä, vaan muutamia mainitakseni. Vi har spenderat morgonen med familjen, tagit emot massa meddelanden och samtal har fått diskutera med president Sauli Niinistö igår kväll och president Tarja Halonen i morse och har fått meddelanden från många olika håll, inklusive Sveriges statsminister Ulf Kristersson, Norges statsminister Jonas Gahr Støre och NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg. Och kanske ännu ett trevligt personligt meddelande från prins Daniel som är en god vän till mig. Haluaisin jälleen kerran kiittää Pekka Haavistoa ja hänen kannattajiaan hienosta kampanjasta toisella kierroksella, kuten myös 7 muuta ehdokasta, joiden kanssa kävimme kampanjan tuossa viimeisen 6 kuukauden aikana. Toistan sen, mikä sanoin eilen. Se, että pystyimme kaikki käsittelemään vaikeita asioita toisiamme kunnioittaen reilussa ja rehdissä hengessä, oli demokratian voitto Suomelle ja kaikille meille suomalaisille. Haluan kiittää kaikkia vapaaehtoisia, jotka oli mukana eri ehdokkaiden kampanjoissa ja tietysti jokaista suomalaista äänestäjää siitä, että urnilla käytiin. Luulen, että me voimme muun maailman suuntaan ylpeänäkin näyttää ja kertoa siitä tavasta, jossa Suomessa kyetään käymään rakentavaa keskustelua vaikeinakin aikoina. Mycket tacksam för sättet som alla kandidaterna och deras team var engagerade i den här valkampanjen. Det var mycket respektfullt, konstruktivt på många sätt och på det viset var det en eloge, tycker jag, för finsk demokrati och vi kan vara stolta över den debatten vi hade under de senaste månaderna. Toistan sen, minkä sanoin eilen, eli tässä vaiheessa me lähdemme tietysti suunnittelemaan tulevaa ja erityisesti virkaanastujaisia, jotka tuossa eduskunnan portailla sitten muutaman viikon kuluttua käydään 1.3. Eli tässä vaiheessa totean vaan sen, minkä eilen illalla sanoin, eli teen 3 lupausta, josta ensimmäinen on se, että tulen antamaan kaikkeni tämän tehtävän edessä aivan joka ikinen päivä seuraavan 6 vuoden aikana. Toinen on se, että tulen menemään koko Suomen etu edellä aina ja jokaisessa tilanteessa. Ja 3. on se, että haluan olla yhdistävä tekijä. Se, että me teimme vahvan kampanjan, jossa kansakunta yhdistyi kaikkien ehdokkaiden toimesta, niin tarkoittaa myös sitä, että seuraavalla tasavallan presidentillä on vastuu siitä, että tämän tyyppinen politiikka ja toiminta jatkuu. Olen hyvin tietoinen siitä, että astun virkaan vaikeassa kansainvälispoliittisessa tilanteessa, jossa sääntöjä haastetaan, kansainvälisiä instituutioita haastetaan, jossa maailma on myllerryksessä, elämme epäjärjestyksen ja rauhattomuuden aikakautta. Suomen tasavallan presidentin päätehtävä on, toistan sen, rauhan ylläpitäminen meidän maaperällä ja tietysti myös mahdollisuuksien mukaan rauhan välittäminen. Sanoin joskus aikoinaan, että kun aloitin politiikassa 20 vuotta sitten, niin tavoitteenani oli tuoda maailma Suomeen. Mutta nyt näen tehtävän omalla tavallaan päinvastaisena, eli viedä Suomen maailmalle. Meitä arvostetaan. Me olemme yksi strategisesti tärkeimmistä maista tällä hetkellä lännessä. Me olemme eturintamavaltio sotaa käyvän maan vierellä. Tulevasta Lite om framtiden. Minut kutsuttiin professorin ominaisuudessa Münchenin turvallisuuskonferenssiin, joka alkaa perjantaina ja päättyy sunnuntaina. Katsomme vähän, miten voimme parhaiten toimia tässä tilanteessa. Tämän hetken tietojen mukaan olen menossa
Münchenin turvallisuuskokoukseen, mutta hyvin tiedostaen sen, että Suomessa voi ja on vain ja ainoastaan yksi tasavallan presidentti, ja hän on Sauli Niinistö 1.3. saakka. Sen jälkeen tulen käymään Firenzessä viimeistelemässä ja tekemässä muuton ja hyvästelemässä kollegat ja opiskelijat, että siinä on suunnilleen seuraavan viikon ohjelma. För övrigt kommer jag förstås att insätta mig i uppgifterna och kommer att få ett antal briefings nu från olika myndigheter för att sen vara beredd att ta över uppgiften som republikens 13:e president den 1 mars om några veckor. Näillä sanoilla med dessa ord, with these words, happy to take questions which will be distributed by Mari-Kaisa. Siinä tuollakin Yle Uutiset. Kysymys liittyy Donald Trumpiin ja hänen käsityksensä Natosta. Ja eilen vielä antanut selvää vastausta siihen, että miten meidän pitäisi suhtautua tällaiseen mahdolliseen tulevaan Yhdysvaltain presidenttiin, joka on sitä mieltä, että jos et maksa, niin hän voi sitten ehdottaa Venäjän presidentille, että hyökätkää vaan sinne. Kuten taisin eilen todeta, niin Suomessa on käyty reilut rehdit ja avoimet vaalit. Meidän vaalikeskustelu lähtee liikkeelle siitä, että on olemassa tietty yhteisymmärrys ja konsensus siitä, millä tavalla Suomessa viedään ulko- ja turvallisuuspuolustuspolitiikkaa eteenpäin. Se johtuu siitä, että meille ulkopolitiikka on eksistentiaalinen kysymys tuosta itästä naapurista johtuen. Amerikkalaiset vaalitaistelut ovat kokemukseni mukaan, kun siellä muutaman vuoden opiskelin ja olen niitä aika aktiivisesti vuosien varrella seurannut, hyvinkin erilaiset kuin suomalaiset vaalit. Ja niissä käytetty retoriikka on aika paljon vahvempaa kuin meillä täällä Suomessa. Donald Trump on tietysti lähtökohtaisesti oikeassa siinä mielessä, että NATO-mailla on velvollisuus 2% puolustusmenot BKT:stä. Suomi ne velvollisuudet tällä hetkellä hyvinkin täyttää. 2,3% taitaa olla sillä tavalla, että kaari vuoteen 2027 pysyy siinä 2%. Paljonhan tästä liittyy siihen, että olemme uudistamassa ilmavoimiamme FA-35 hävittäjähankintojen myötä. Ja sitten tulevaisuudessa varmasti tulemme panostamaan maavoimien uudistamiseen. Amerikkalainen vaaliretoriikka on erilaista. Minun mielestä tässä vaiheessa niin kannattaa pysyä maltillisena ja rauhallisena ja panostaa meidän NATO-jäsenyyteen. Ole hyvä. Fredrik Larsson på Svenska Yle. Du berättar att du har talat med både Sauli Niinistö och Tarja Halonen. Vad gav de för veckors till dig och skilde deras råd åt sig från varandra? Alltså, jag har ju jobbat nära med båda. Jag var utrikesminister då Tarja Halonen var president. Jag var faktiskt ämbetsman eller tjänsteman då när Tarja Halonen var utrikesminister. Vi känner varandra mycket bra. Vi har ett bra förhållande. Vi kommer att ha lunch med president Halonen inom närmaste framtid, hoppeligen före den 1 mars. Och jag är säker på att hon kommer att ge bra råd på vissa praktikaliteter. Och sen kommer vi säkert att diskutera också kestävä kehitys på svenska. Hållbar utveckling säger MTV3, vilket förstås gläder mig. Och diskuterar många utrikespolitiska frågor. Hon har varit mycket engagerad i FN. Och vi diskuterar också om FN här i första biten och hur viktigt det är att vi fortsättningsvis är engagerade i FN. Och sen förstås med Sauli Niinistö som jag har jobbat med som utrikeshandels-, Europa-, stats- och finansminister. Så diskuterar vi några frågor som är just nu på tapeten och sen kommer vi att träffas som snarast för att diskutera lite mer på djupet. Jag tycker att det är hemskt viktigt att den inkommande presidenten har ett bra förhållande med före detta presidenter på grund av att det finns väl bara några som förstår egentligen vad denna uppgift innebär. Och i dessa fall så är det fråga om Finlands, alltså republikens 11. och 12. president. Ja otetaan seuraavaksi Lauri Nurmi tästä edestä. Lauri Nurmi, Iltalehti. Arvoisa tuleva tasavallan presidentti, kysyisin
Ukrainasta. Maaliskuusta alkaen olette keskeisesti määrittelemässä ylipäällikkönä ja ulkopolitiikan johtajana Suomen aseapua Ukrainalle. CNN:n haastattelussa siteerasitte Mario Draghia, ja nyt kysyisin, että mikä on se viesti, jota aiotte kansainvälisesti käyttää, kun teiltä englanniksi kysytään Suomen aseavusta, ja mikä on teidän linjanne tänä vuonna Suomen aseavun ja ylipäätänsä avun suhteen Ukrainalle? Kiitoksia. No ehkä tässä vaiheessa nyt kun olemme siirtyneet ikään kuin uuteen vaiheeseen, eli ehdokkuudesta kohti varsinaista virkaanastujaispäivää, niin olisin aika varovainen, maltillinen sen suhteen, että miten määrittelen meidän tulevan linjan. Tokkopa ne hirveästi tuosta peruslinjasta olevat poikkeisivat, eli pitäisin kiinni siitä vanhasta, mutta katsotaan sitten 1.3, kun menemme ehkä syvemmin substanssiin. Kuten olen aikaisemmin todennut, meillä tällä hetkellä on yksi tasavallan presidentti, ja hän on Sauli Niinistö, ja hän yhteistoiminnassa hallituksen kanssa määrittelee sen linjan. Se, mitä sitten uusi aikakausi tuo tullessaan, niin se jää nähtäväksi, mutta ehkä tällaisena perusvastauksena voi todeta, että hyvin mielellään jatkaisin Sauli Niinistön linjaa. No otan tämän sitten ihan lyhyesti, koska tähän kysymykseen ette voinut vastata, niin sellainen kysymys mielellään, johon voitte vastata. Niin, kerroitte, kun olitte ehdokkaana, että miten tulkitsette Suomen valtiosääntöä ulkopolitiikan johtamisesta. Siinä sanotaan, että tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Miten luette tämän lauseen? Ja mitä se käytännössä teidän mielestänne tarkoittaa? Luen sen hyvin nopeassa tempossa. Se tarkoittaa sitä, että erityisesti näinä aikoina on hyvinkin tärkeää, että yhteistoiminta on saumatonta. Ja lisäisin siihen vielä sen, että olen hyvin tykästynyt tasavallan presidentti Sauli Niinistön toimintaperiaatteisiin myös eduskunnan suuntaan. Ja tulen heti ensitöikseni olemaan läheisessä yhteydessä muun muassa ulkoasiainvaliokuntaan ja puolustusasiainvaliokuntaan. Hello, my name is Honoka Ito. I'm journalist with the Japanese news agency. I'm sorry I don't understand Finnish, so my question will be in English. So, during your campaign, you emphasized European NATO is important. So, could you explain what do you mean by European NATO, and is that to reduce dependency on the US? And another question is, you said you decided back to Finland's politics because of the Russia's invasion. So could you also tell us about what policy are you going to take against Russia? Thank you. Yeah, sure. The notion of a more European NATO means basically that we in Europe need to take care of our defense, our bit in NATO. It's a concept actually that was launched by now my predecessor in office, President Sauli Niinistö, already in 2006. Of course, we could have a discussion about strategic autonomy, but I'm an avid transatlanticist and believe that American engagement in the alliance is important indeed. But fully understanding that in this security political situation, when the whole European security order has been upended because of aggression of Russia and attack on Ukraine, we need to make sure that we in Europe take care of our part in NATO. Finland, of course, is a country which will continue to do that. We are a security provider, not a security consumer, and will continue on that line. Finland's policy toward Russia, in very simple terms, we stick with Ukraine, we stick with the European Union and of course NATO. We condemn the aggression and violation of international law by the Russian Federation. Relations as such, we have them on a practical level. So for instance, between our border guards in this quite difficult situation, and we have it on a diplomatic level between our diplomats and civil servants, but we do not have a political relationship right now with Russia, and I don't see that improving in the near future. The reason being, of course, that we cannot have a relationship until
Russia stops its war and aggression on Ukraine. Och Sveriges Radio. Hej, Carina Holmberg, Eko-redaktionen, Sveriges Radio. Jag undrar, hur ser du på Donald Trumps utspel häromdagen att länder i NATO som inte då kommer upp till 2% av BNP i försvarsbudget ska NATO inte försvara, och att de till och med uppmanar Ryssland att göra vad de vill. Vad tänker du om det, och vad betyder det för sammanhållningen i NATO? No, som jag sa på vårt andra inhemska till den första frågan som kom från rundradion. Vi har just haft en mycket konstruktiv valkampanj här i Finland där vi har haft en kapacitet att diskutera svåra utrikespolitiska frågor på ett respektabelt och analytiskt sätt. Jag är mycket nöjd och stolt över den debatten som vi förde bland 9 kandidater först och sen bland 2. Och orsaken är ju förstås den att för oss är utrikes- och säkerhetspolitiken existentiell. Att vi har helt enkelt inte råd att bryta en större konsensus om de stora linjedragningarna, som till exempel vårt NATO-medlemskap eller uppehåll av vårt mycket starka försvar. Amerikanska valdebatter är annorlunda. Jag har själv bott i USA i 5 år och studerat där och följer förstås amerikanska presidentval och har gjort det faktiskt ända sedan 1990-talet. Och där är retoriken helt enkelt tuffare, så att jag tycker i sådana frågor så ska vi vara lugna och sansade och låta debatten föras vidare i USA. Jag hoppas ju då förstås personligen att USA inte skulle vara så tudelat, och speciellt i sådana frågor som har med utrikes- och säkerhetspolitiken att göra. USA är en av de viktigaste allianserna vi har, och därför hoppas man ju förstås att den utrikes- och säkerhetspolitiska linjen som gemene president, vare sig Biden eller en Biden-likperson eller en Trump-likperson för, att den ska vara konsekvent och stödja förstås Europa. Vi får se hur det går sen i framtiden. Här är Pia Gripenberg, Dagens Nyheter. Jag vill följa upp en fråga som en kollega ställde här runt Ryssland och Putin. Kan du utveckla mer dina tankegångar om hur du ska hantera Ryssland och hantera Putin framöver? Och ursäkta att jag säger du, jag vet att engelska nia. Inga problem. Om du tänker dig att Finlands utrikes- och säkerhetspolitik var tidigare definierad av president Sauli Niinistö som en relation till Ryssland, ett starkt lutande mot internationella institutioner, ett starkt självständigt försvar och västliga institutioner. Så nu har botten fallit egentligen från 2. Den första är Ryssland och relationen till Ryssland, och den andra är internationella regler och institutioner. Så därför satsar vi just nu mera på vårt egna försvar och våra allierade i västvärlden, speciellt förstås EU och NATO. Så att vår relation till Ryssland definieras nu som en del av EUs politik och förstås sen som en del av NATO-politiken. Vi har praktiska relationer med Ryssland, till exempel gränsbevakningen, och diplomatiska relationer på tjänstemanna- och ämbetsmannanivå. Men just nu har vi inte en politisk relation. Och före Ryssland avslutar sin aggression och krig i Ukraina så ser jag att den här relationen kommer att vara mycket svår att föra under alla omständigheter. Sen förstås, om vi skulle bli tillbedda av det internationella samfundet eller våra västländska allierade att på något sätt förmedla fred eller hjälpa till, så då skulle vi självklart göra det, men vi har inte ett bilateralt förhållande med den högsta politiska nivån i Ryssland just nu. Ja otetaan Tuomas Savonen, STT. Joo, kysyisin teidän kabinetin muodostamisesta. Miten olette etenemässä sen suhteen, miltä suunnilta etsitte kabinettiin jäseniä ja millaisella aikataululla tässä ollaan etenemässä? No, tietysti turvatarkastukset vaativat aina aikansa, että kabinetin rakentaminen on alkanut. Tulen pitämään sen aika pitkälti perinteisenä, mutta tulemme sitten tiedottamaan laajemmin sen kokoonpanosta ja koostumuksesta, kun se on valmis. Ja jos en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin
kabinettipäällikön nimitys menee presidentin nimityksen kautta, mutta muut pystytään hoitamaan normaalin toiminnan mukaisesti. Ehkä 2 sellaista asiaa, jotka nousee mieleen, jotka liittyy tietysti omaan ulko- ja turvallisuuspoliittiseen ajatteluun, eli arvopohjaiseen realismiin, on se, että haluaisin yhden henkilön, jolla on vahva kokemus rauhanvälityksestä, ja sitten haluaisin yhden henkilön, jolla on vahva kokemus tai näkemys Natosta. Ja pidän myös hyvin tärkeänä sitä, että nyt kun meidän ulko- ja turvallisuus- ja puolustuspolitiikka on omalla tavallaan vähän monisäkeisempi kuin aikaisemmin, että kabinetissa olisi sellaisia henkilöitä, jolla on läheinen kytkös ulkoasiainministeriöön, mutta myös läheinen kytkös puolustusministeriöön. Eli tältä pohjalta se varmasti lähtee liikkeelle. Otetaan Olli Varis, Ilta-Sanomat siitä vierestä. Kysyisin, että miten perehdyttäminen presidentin tehtävään on aloitettu jo? Onko esimerkiksi tällaista salaista tietoa tullut jo tässä vuorokauden aikana? Ja entä puolisonne Susanne, aikooko hän jatkaa normaalisti siviilityössään? Joo, näihin 2 kysymykseen. Ensimmäinen on se, että mitään salaista tietoa ei ole vielä tässä vaiheessa liikkeellä. Meillä tulee olemaan ensimmäinen palaveri tasavallan presidentin kanslian kanssa näiden vaalien jälkeen hyvinkin nopeassa aikataulussa, ja siinä käydään läpi varmasti perusasioita kalenterista, työn organisoimisesta, ja varmasti siitä lähtee sitten liikkeelle eri briefaukset aihepiirin mukaan, mutta en ole vielä ihan tarkkaan tietoinen, että mitä ne tulevat sisältämään. Se, mitä sitten liittyy vaimoni uraan, niin hän on varmasti se paras henkilö tästä vastaamaan. Sen verran voin vaan todeta, että olen toki hyvin kiitollinen siitä, että me olemme vuosien varrella kyenneet edistää omia uriamme oikeastaan aika erillisillä poluilla. Olen hyvin ylpeä hänen urastaan ja olen hyvin tietoinen siitä, että tässä minun tehtävän ohessa nyt on myös pitkälti kyse hänen ammatti-identiteetistään. Hän tekee sitten sen päätöksen ihan itsenäisesti varmasti reflektoiden seuraavien viikkojen aikana, miten tulee toimimaan. Ja hän on tietysti tarkka juristi, joten haluaa hyvinkin tarkkaan tietää, millaisia tehtäviä tasavallan presidentin puolisolle kuuluu ja miten hän kykenisi ne tekemään, jos jatkaisi nykyisessä tehtävässään tai mahdollisesti jossain toisessa, mutta se on päätös, jonka hän tekee itsenäisesti yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa. Ole hyvä. Mutta tässä järjestyksessä. Joo, Elina Kärvinen Helsingin Sanomista. Tässä kysyttiinkin aika monet, mitä tuli, mutta kysytään vielä, sä mainitsitte niistä onnitteluista, mitä oli jo tullut. Mitkä oli mielenpainuvimmat, ja kun on puhuttu paljon näistä Venäjältä tulleista onnitteluista, niin tuliko sieltä esimerkiksi Lavrovilta jotakin viestiä? Mä oon kursorisesti ikään kuin selannut avaamatta. Mä luulen, että siinä oli lähemmäs 1000 viestiä, jos ottaa tekstarit ja WhatsAppit ja signaalit, mutta sähköpostia en ole edes vielä uskaltanut katsoa. En ole nähnyt yhtään viestiä Venäjältä, mutta kyllä sanotaanko näin, että on sydäntä lämmittävää nähdä, miten paljon viestiä tulee myös sellaisilta henkilöiltä, joiden kanssa on ollut aikaisemmin tekemissä erilaisissa tehtävissä, kuten esimerkiksi Christine Lagarde Euroopan keskuspankista tai Federica Mogherini, entinen korkea edustaja, tai Catherine Ashton, entinen korkea edustaja, David Miliband, Britannian entinen ulkoministeri. Se lista on aika pitkä ja hyvin totta kai kiitollinen näistä onnitteluista. Sosiaalista mediaa en ole vielä semminkään katsonut, mutta jossain näin lyhyen raportin siitä, että presidentti Macron oli onnitellut, ja se on tietysti hieno asia. Myös Hollannin pääministeri Mark Rutte onnitteli, että se on kiva nähdä, että presidentinvaaleja seurataan myös täällä Suomessa. Ehkä viimeisenä huomioon, niin tuossa taisi äsken tulla 3 puhelua Mari-Kaisa Branderille tuolta Zelenskin kabinetista, niin oletan, että sieltä on tulossa myös puhelu jossain vaiheessa, mutta me menemme nyt tässä
rauhassa ja maltilla eteenpäin. Taisi Zelenski muuten myös X:ssä onnitella ja kiittää Suomea siitä tuesta, minkä olemme heille antaneet tässä tilanteessa. Associated Press. Joo, terve. Let's do it in English. So, you will be soon the supreme commander of the Finnish military as well. So, would you be able to give some kind of assessment? How do you see the state of the Finnish military and defense forces right now? And what are the strengths and weaknesses? And are you planning to be an active supreme commander with the military? Yeah, I think it's probably best at this stage before I have taken office, because keep in mind that I'm only president-elect and will take office after inauguration on the 1st of March. To just give a general assessment and a basic message that I've been given throughout the campaign, and that is that we have one of the strongest military forces in Europe, which for the international audience should perhaps be repeated in the form of 900,000 men and women who've had military training through compulsory military service, 280,000 men and women that are in our reserve and can be mobilized at wartime, that we have roughly 13,000 military professionals. When the Cold War ended, Finland did not run down its military. Quite the contrary. At the time we bought our 62 FA-18s. We are the only Nordic country with missiles in the land, air and sea. We have just modernized our Air Force by purchasing 64 F-35s. We are just in the process of modernizing our Navy with 4 corvettes. What we need to work on now, basically 2 things. One, modernizing our land forces, which is in the process and will require, of course, a lot of planning and also finance. We'll be drawing up a white paper on foreign security policy and a white paper on defense policy this year. This is the first time we're doing it as a NATO member. And the other aspect, of course, is that we need to integrate our military into NATO. And in many ways, I think our timing is perfect in the sense that a lot of these questions will be dealt with in the NATO summit of Washington, D.C. in July. We will play our part in the alliance. And I'm sure that one of the reasons that we were able to negotiate and ratify our membership faster than anyone else in the history of the alliance is that people trust us and they know that we are serious about our defense for rather obvious reasons. Will I be an active commander-in-chief? Yes, I intend to do that. I did say during the campaign that I felt that the president has 3 key tasks. One is foreign policy, the second one is commander-in-chief, and the third one is values. And it is within that range that I intend to take over as the 13th President of the Republic. Leo Laikola from Bloomberg News. I'm going to ask in English as well. You talked yesterday that you want Finland to be in the core of NATO. Technically, I guess there's no such thing as a core of NATO. So what did you mean by that comment? And then secondly, if I can just follow up on those comments from Trump, just how much weight would you put on those Trump's comments? Sure. For me, being in the core of an international institution or organization means that you're active and that you play your part. So if you want a comparison, I'd say the European Union. I always felt that we needed to be in the core of Europe because we were in the northeastern margin of Europe geographically. And the same, I think, pertains now to NATO. It basically means that not only do we take care of our defense budget, over 2% of GDP, but we also make sure that our armed forces, whether Navy, Air Force or our land forces, are up to par, that we have the necessary military material and equipment that is required
at the front line of Russia, because of course we did double NATO's border with Russia. I also find it quite interesting that we are the most eastern Nordic country, but we are actually the most integrated Nordic country into Western institutions, in the sense that we have no limits to our EU membership. We are the only Nordic country in the Euro, and we have no opt-outs. And then, of course, we have no limits to our NATO membership either. So what I want to give as a message is that we want to be in the core of decision-making, sit around the tables where decisions are made, and participate as a fully fledged NATO member in these difficult times. I'll repeat now in English what I said in Finnish and in Swedish about Donald Trump's comments. In Finland, we've just conducted, I would argue, a very respectful, cordial, and constructive presidential election. First with 9 candidates, and the last 2 weeks with 2 candidates. For us, foreign policy is existential because of the border that we have with Russia. That means that at the linchpins of our history, we're able to take the right decisions, and we do it based on a consensus. I think it's quite remarkable to see that our key figures are 80, 90, 90. 80 being the willing of Finns to defend their country. It is higher than any country in Europe. 90 being the approval rating of NATO membership, and the other 90 being the willingness to send Finnish soldiers to NATO operations. This is a long way of saying that we do not have the luxury of having a slightly more, how would I put it, open debate about foreign policy. American elections are very different. I've lived in the States for 5 years. I've studied at university in the US. I've followed American presidential debates all the way from the Clinton times. And of course, the language used is very different. We Finns, fortunately, are quite cool, calm, and collected as far as election campaigns are concerned and discussions on security. So at this stage, I would just focus here in Finland on sticking to our 2.3% of GDP on defense expenditure, and I wish well to all candidates in the American elections. Ja otetaan Sveriges Radion suomenkielinen toimitus. Soili Huokona, Sveriges Radio Finska. Tiedän, että tunnette hyvin Ruotsin pääministerin ja suuren joukon muita ruotsalaisia poliitikkoja. Suuntautuiko ensimmäinen ulkomaanvierailunne Ruotsiin? Ja toinen kysymys, vaikuttaako Ruotsin NATO-jäsenyyden jumittaminen yhteistyöhön Suomen ja Ruotsin välillä näin presidenttikautenne alussa? On hyvin todennäköistä, että ensimmäinen ulkomaanmatka suuntautuu Ruotsiin ja Tukholmaan, ja olen jo viestitellyt ruotsalaisten ystävieni kanssa. Carl Bildthän oli eilen itse asiassa vaalivalvojaisissa, entinen kollega ja läheinen ystävä, ja Ulf Kristerssonin kanssa viestimme vaalien aikana ja vaalien jälkeen, kuten myös Tobias Billströmin ja Paul Jonssonin kanssa. Eli on hyvin todennäköistä, että ensimmäinen matka suuntautuu Tukholmaan, mutta se riippuu nyt vähän tietysti kalentereista, jotka voivat joskus olla vähän monimutkaisia. Sitten, mikä se toinen kysymys olikaan? Nyt kun Ruotsin NATO-jäsenyys... Anteeksi. Kuten olen ollut aika aktiivinen myös ruotsalaisessa julkisessa keskustelussa, niin olen yrittänyt rauhoitella sitä tässä viimeisen puolentoista vuoden aikana ja sanon, että käytännössä siis de facto Ruotsi on jo ollut NATO-jäsen. Toki on sellaisia asioita suunnittelussa ja muussa, jossa Ruotsi ei ole vielä ollut mukana, ja nyt ainoastaan jumittaa tietysti tuo Unkarin parlamentin ratifiointi. Ei se muuta meidän yhteistyötä käytännön tasolla millään tavalla. Ruotsin asia on meidän samalla tavalla kuin meidän asia on Ruotsi. Toni Viljamaa Lännen median toimituksesta. Mä kysyisin tuosta pitkän itärajan tilanteesta.
on arvioitu, että se voi vaikeutua kevään aikana, kun lumet sulavat. Niin miten arvioisitte tilannetta nyt ja mahdollisesti sitten kevään kuluessa? No rauhassa ja maltilla, ja nyt ehkä jälleen kerran mä palaan siihen, että virkaan astuessa on 1.3. ja aivan sitä viimeisintä tietoa rajan tilanteesta ei ole vielä minullekaan jaettu. Eli en hirveän mielellään tässä vaiheessa siitä lausuisi. Kuten moni meistä ehdokkaasta tuossa matkan varrella totesi, niin hyvin on hallitus tilanteen hoitanut ja eduskunta sitä tukenut ja tietysti tasavallan presidentti ulko- ja turvallisuuspoliittisessa valiokunnassa asiaa käsitellyt, että katsotaan yksi asia kerrallaan, miten tuo tilanne tuosta etenee. Niin, Martin Medryd-Hård, TT, Sverige. Ursäkta om det blir upprepade frågor. Förbundskansler Olaf Scholz i Tyskland har legat på för att fler av Ukrainas allierade ska bidra med mer. Finland bidrar med relativt mycket. Upplever du att den situationen är på väg och ser du att du själv kan spela en roll för att större länder i Europa ska komma ifatt Finland? Ja, om vi tittar på Finlands situation så stödet per capita är ju mycket högt och om jag inte kommer fel ihåg så har vi ett lite över 20 paket varav 1,6 miljarder på den militära sidan och ungefär 600 miljoner på biståndssidan. Och så vitt jag har förstått så har vår försvarsminister och regeringen understrukit sitt fortsatta stöd för Ukraina. Och jag håller ju då förstås personligen med om det här och hoppas att stödet kommer att fortsätta. Hur den roll jag sen själv kan ta i den här frågan så det får vi se efter den 1 mars. Kiitos. Siirrytään nyt yksittäisiin haastatteluihin. Tässä on muutama ulkomainen toimittaja, jonka lento lähtee, joten priorisoidaan heitä ensin ja otetaan sen jälkeen suomenkieliset. Kiitoksia. Suomalaiset ovat teistä puhuessa käyttäneet sanoja kuten kosmopoliitti ja länsimainen. Mutta uskotteko nyt presidentinä pärjäävän tässä tilannessa, jossa tämmöinen länsimäinen poliittisen kulttuurin tilanne on itse muuttamassa, että äärioikeisto ja myös kaikenlainen populismi on nousussa näin monessa Euroopan maassa ja myös USAssa? No, mä oon paljon puhunut siitä, että oma ulkopoliittinen linjani on arvopohjainen realismi, eli pidetään kiinni niistä meidän peruspohjoismaista, länsimaista arvoista, kuten oikeusvaltiosta, demokratiasta, vapaudesta, ihmisoikeudesta ja perusoikeuksista. Se on se arvo. Ja sitten realismi on sitä, että jotta saamme tehtyä päätöksiä niissä isoissa kysymyksissä, joissa meitä globaalisti haastetaan, kuten esimerkiksi ilmastonmuutos, teknologian kehitys, vaikkapa pandemiat tai väestökehitykset, niin joudumme myös tekemään yhteistyötä sellaisten maiden ja ihmisten kanssa, joiden kanssa emme arvoja jaa. Eli tässä täytyy aina löytää sellainen tasapaino. Omalla tavallaan se kylmän sodan jälkeinen idealismin aikakausi on ohi, vähän se globalistinen aikakausi on ohi, ja nyt me elämme tässä vähän uudessa reaalipoliittisessa maailmassa, ja silloin Suomen tasavallan 13 presidentti siihen sopeutuu. Virolaiset kyllä aina pelkää, että kun Venäjä hyökkää ja siis tulee sota Viron pinnalle, että suomalaiset jättää Viron vähän kuivalle. Ehkä Viron armeija on itsensä näyttänyt kaikenlaisilla missioilla Naton puitteissa ja näin, että mitä sanot virolaisille, voimmeko luottaa Suomen vaikeassakin tilanteissa? Suomalaisen kädenpuristukseen voi aina luottaa. Se on ilman muuta selvää, että meillä on yksi Euroopan vahvimmista puolustuksista tällä hetkellä. Viron asia on meidän asia. Me olemme läheisiä liittolaisia Natossa ja meille yhteistyö Viron kanssa on hyvinkin tärkeää. Kiitos. Kiitos. Alexander Stubb, mitkä olivat ensimmäiset ajatuksenne tänään, kun heräsit? No, tietysti kiitollisuus ja tietty vastuu, joka rupeaa jo painamaan olkapäillä, kun ymmärtää, että on Suomen tasavallan 13 presidentti. Olen aikaisemmin sanonut, että tehtävä on ihmistä suurempi ja siltä se tuntui myös tänä aamuna. Nyt alkaa kova koulu, 3 viikon kova koulu.
olette kuitenkin toiminut pääministerinä ja aika tietoinen näistä kuvioista jo, vaikka siitä onkin aikaa, niin mikä tulee olemaan haastavinta nyt tässä tilanteessa? No vaikea sanoa tietysti kokemuksen pohjalta, niin siinä kestää aina vähän aikaa päästä sisään asioiden yksityiskohtiin. Mutta tietysti asia auttaa tällä hetkellä todellakin se, että nopein paneutuminen tapahtui itse asiassa huhtikuun alussa 2008, kun myös tuli ulkoministeri. Oli käytännössä 3 päivää aikaa paneutua tehtävään ennen kuin tulin virkaan. Olen tietysti työskennellyt 2 istuvan tasavallan presidentin kanssa läheisesti ministerin, siis Tarja Halosen ja Sauli Niinistön. Se auttaa osittain. Olen istunut ulko- ja turvallisuuspoliittisessa valiokunnassa 8 vuotta. Se auttaa, että se on paljon sellaisia elementtejä, jotka tietysti menneisyydestä hyödyttää tähän tehtävään, mutta eihän sitä sen tehtävän koko ajan merkitystä ymmärrä, kunnes on itse sen aloittanut. Mutta nyt todellakin 3 seuraavaa viikkoa paneudutaan kaikkeen siihen informaatioon, joka saatavilla on, ja sitten aloitetaan tehtävässä 1. päivä maaliskuuta. Kerrotte myös, että entinen presidentti Tarja Halonen ja istuva Sauli Niinistö ovat olleet teihin yhteydessä. Tuliko heiltä sellainen viesti, että heille voi aina soittaa tilanteessa kuin tilanteessa? Kyllä, ilman muuta. Minulla on hyvä suhde molempiin presidentteihin. Itse asiassa Tarja Halosen kanssa hän työskenteli jo virkamiehenä silloin, kun hän oli ulkoministeri. Taisimme olla mukana Amsterdamin neuvotteluissa ja Nizzan neuvotteluissa ja tiukoissa paikoissa, että meillä on hyvä suhde monta vuotta. Sovimme siitä, että menemme lounaalle tässä ennen virkaan astujaisia, jos kalenterit toimivat. Ja hän halusi puhua erityisesti YK:sta ja kestävästä kehityksestä. Ja myös näissä kysymyksissä Tarja Halosta kannattaa kuunnella. Ja nythän meillä on tietysti istuva tasavallan presidentti, joka on ollut virassa kohta 12 vuotta vaikeina aikoina. Vienyt meidät NATOon. Varmasti löytyy paljon keskusteltavaa ja enpä usko, että puhelinnumero istuvalla tasavallan presidentille vaihtuu. Totesitte tässä yhteen ulkomaalaisen kysymykseen, että Suomi voisi toimia jonkinlaisena rauhanneuvottelijana, jos kansainvälinen yhteisö näin pyytää. Näettekö todennäköisenä, että näin tulee tapahtumaan? Hirveän vaikea sanoa. Tässä on monta eri ulottuvuutta. Rauhanvälityksen perusluonnehan on muuttunut. Aikaisemmin se meni kansainvälisten järjestöjen kautta, kuten YK:n. Ja ratkaisu tuli erityisedustajien kautta ja aika nopeastikin. Mutta tällä hetkellä rauhanvälitystä tekee niin sanotut välivaltiot. Eli siinä, missä rauhaa neuvoteltiin ennen Helsingissä, Genevessä tai vaikkapa Oslossa, niin nyt se on enemmän Ankarassa, Riadissa ja vaikkapa Dohassa. Se riippuu siitä, että käykö se henkilökohtainen kutsu. Mä uskon, että Suomen NATO-jäsenyys itse asiassa mahdollistaa myös rauhanvälitystehtävät vähän laajemmalla skaalalla. Siinä on aina kolikon 2 puolta. Yksi puoli on rauhan välittäminen ja toinen puoli on se, että oma puolustusjärjestelmä ja liittolaisuussuhde on kunnossa. Eli onko nimenomaan tämä jotain, mitä aiotte ajaa maailmalla, että Suomi olisi tämmöinen rauhanrakentaja? No, se on vähän sellainen asia, jota niin kuin ei voi suoranaisesti ajaa, mutta siihen voidaan kutsua. Ja mehän olimme aktiivisia silloin, kun oli ulkoministeri, rakensimme rauhanvälitysten ystävät-ryhmän. Tuolla YK:ssa siinä taitaa olla 80 maata mukana. Meillä on ollut erilaisia rauhanvälitystehtäviä, jossa olemme saaneet olla mukana CMI:lla, jonka puheenjohtajana olen ollut 6 vuotta. On ollut noin 50 aktiivista konfliktia tai dialogia tässä viimeisen 6 vuoden aikana. Eli mahdollisuuksia tässä on, että minun mielestä Norjan profiili on ollut vahva sekä rauhanvälityksessä että NATO-jäsenyytenä, että jos jostain oppia ottaa, niin ehkä sieltä. Kerroitte myös, että prinssi Daniel on lähettänyt viestin. Mitä siinä viestissä luki? No, jätetään ne henkilökohtaisesti. Me ollaan hyviä ystäviä oltu prinssi Danielin kanssa monta vuotta ja pidetty yhteyttä. Ja aina kun on Tukholmassa käynyt tai ollaan oltu Davosissa tai hän on ollut Suomessa, niin olemme tavanneet muodossa tai toisessa. Että taidamme olla aika pitkälti samaa sukupolvea ja aika samanmielisiäkin. Ja häntä kovasti arvostaa ja meidän ystävyyttä. Että eiköhän sitä sitten jatku ihan ilman muodollisuuksia. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, 2 pointtia Alexander Stubb ensiksi. Kilpakumppaninne Pekka Haavisto. Tässä on jo jonkinlaista spekulaatiota ollut siitä, että onko hänelle tulossa jonkinlainen pesti rauhanvälitykseen liittyen. Sanoitte eilen korjaamolla, että työt tai hommat eivät tähän ole loppumassa. Viittasitte Haaviston pitkän rauhanvälittäjäkokemukseen. Ja pointti numero 2. Vielä saisiko suomen kielellä, että minkälainen viesti istuvalta presidentti Niinistöltä tuli eilen? Joo, no jos aletaan rauhanvälityksestä, niin rauhanvälityshän vaatii kokemusta ja sitä Pekka Haavistolla on. Hän on hyvin tunnettu kaikkialla maailmassa. Jos sattuisi tulemaan sellainen rauhanvälitystehtävä, johonka suomalaista ja
hyvin todennäköisesti siinä tapauksessa Pekka Haavistoa pyydetään, niin se on ilman muuta selvää, että istuva tasavallan presidentti avittaa. Maailmassa on tällä hetkellä enenevässä määrin konflikteja. Ja se tulee vaatimaan myös meiltä suomalaisista paljon työtä. Me olemme rauhaa rakastava kansa. Pekka Haavisto olisi erinomainen rauhanvälittäjä tehtävässä kuin tehtävässä. Tasavallan presidentin kanssa käyty keskustelu oli aina hyvä ja rakentava, kuten aina, ja sovimme siitä, että tässä lähipäivinä tulemme tapaamaan ja käymään sitten syvällisimmät keskustelut muutamista ajankohtaisista asioista, koska hän tietysti istuu sen informaation päällä. Ja kuten aikaisemmin totesin, meillä on vain yksi tasavallan presidentti, ja se on Sauli Niinistö 1.3. saakka. Haavistosta tarkennus, hän ei kuitenkaan teidän kabinettiinne ole tulossa. Että kyse olisi jostain ulkoisesta tehtävästä, jos sellainen sattuisi tulemaan. Juuri näin, varmaan ulkoisesta tehtävästä, että enpä usko, että Pekka Haavisto haluaisi tulla minun kabinettiin, jos vaikka hyviä ystäviä olemmekin. Ja ehkä nämä on nyt enemmän sitten sellaisia, että siis nämä on enemmän sitten sellaisia tehtäviä, jotka tulee tuolta maailmalta, johonka pyydetään, ja silloin voi hyvin soittaa Pekka Haavistolle ja sanoa, että voisitko tulla auttamaan. Kiitos. Venäjän presidentti Vladimir Putinin lehdistöpäällikkö Peskov kommentoi valintaanne luonnehtimalla teidän sanomisienne luonteeltaan epäystävällisiksi. Ja tällä hetkellä Suomea pidetään epäystävällisenä maana, joka on täysin mukana pakoterintamassa. Miten kommentoitte tätä lausuntoa? No, aika tyypillistä, melkoisen vahvaa venäläistä ulkopoliittista retoriikkaa, joka liittyy tällä hetkellä Suomeen, myös kaikkiin liittolaisiin ja NATO-maihin. Suomalaisena olisin hyvin rauhallisin ja maltillisin mielin. Jos ymmärsin oikein, kommentoitte tässä aiemmin tätä puolisonne roolia hiukan siihen tapaan, että hän miettii sitä nyt lähiviikkoina. Onko tämä hänelle tämmöinen yksityiskysymys vai että tarvitaanko siihen myös jotain tällaista oikeudellista neuvonantoa, kuten oikeuskanslerin lausuntoa tällaisen mahdollisten konfliktien varalta? Sehän riippuu tietysti siitä, mitä vaimoni tässä yksittäisessä kysymyksessä päättää. Hän on itse pätevä juristi ja pystyy varmasti miettimään, millaisia erilaisia mahdollisuuksia ja polkuja on. Otetaan tämä rauhassa ja maltilla. Nämä on isoja asioita meidän perheelle ja tietysti erityisesti puolisolleni, jolla on ollut oma vahva ura täysin erillään minun urastani, ja olen hänen urastaan hyvin ylpeä ja kiitollinen sitten kaikesta siitä tuesta, jonka hän mahdollisesti puolisona minulle tässä tehtävässä antaa. Viimeinen kysymys vielä liittyen tähän kabinettiin. Onko kabinetin koko kasvamassa siitä, mitä se on tällä hetkellä Niinistön aikana ollut? Varmaan aika samankokoinen. Onko sitten plus miinus yksi, se vähän riippuu tilanteesta, mutta kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin haluaisin erityisesti panostaa nyt kahteen alueeseen, josta ensimmäinen on NATO, koska nyt me integroimme Suomea NATOon, ja toinen on sitten rauhanvälitys, ja nämä kaksi voisivat hyvin sitten toimia, niin kuin sanoin, plus miinus yksi nykyisestä. Alexander Stubb, tervetuloa ILTV:n suoraan lähetykseen. Tässä on aika paljon jo käyty läpi näitä tämmöisiä käytännön asioita, miten kabinetti nimitetään ja muuta, mutta otetaan nyt vielä ihan se, että alle 24 tuntia vaalivoitosta. Miltä nyt tuntuu ja mitä olette tänään tehneet? No ihan hyvältä tuntuu tietysti. Sitä tuntee vastuun harteillaan ja tehtävän tärkeyden ja suuruuden 13 tasavallan presidenttinä. Hyvin kiitollinen on tunne myös siitä, että kaikki suomalaiset kykenivät käymään niin hyvän reilun rehdin kampanjan ja siitä, että on saanut yli 1,5 miljoonaa suomalaista ääntä. Kuten tuossa eilen taisin sanoa Pekka Haaviston vaalitilaisuudessa, että toivoisin, että nyt meillä ei ole enää Pekan joukkue tai Aleksin joukkuetta, vaan Suomen joukkue, ja pystymme puhaltamaan yhteen hiileen. Haluan olla yhdistävä tekijä myös tulevaisuudessa, sen ainoastaan kampanja-aikana, ja siihen on mahdollisuus tasavallan presidentillä. Tänään aamulla käynyt läpi lähinnä viestejä, joita tuossa yön mittaan on tullut yöunet tietysti jääneet aika lyhyeksi, mutta onneksi sain käytyä tuossa avannossa ennen kuin tänne tuli. Suomi itsenäistyi vuonna 1917 ja te olette vasta 13 tasavallan presidentti yli 100-vuotisen historian aikana, niin mitä ajatuksia se herättää ja olisitteko ikään kuin koskaan vaikka nuorena voineet ajatella, että ehkä jonain päivänä itse? No vastaus tuohon viimeiseen kysymykseen en. Tokkopa se on kysymys, jota yksikään ihminen voi urapolultaan luoda tai toivoa. Itse asiassa tästä asiasta puhumme juuri vaimoni kanssa tänään aamulla ja nimenomaan siitä, että se luku 13
tuntuu aika vähäiseltä. Ja sehän johtuu tietysti siitä, että me olemme kansakunta ja siis maana, itsenäisenä maana aika nuori, 106-107 vuotta, ja siihen on paljon mahtunut aikaa. Sitten tietysti yksi vähän pidempikin presidenttikausi tuossa välissä, ja kyllähän se totta kai isolta tuntuu, ja sitä tuntee sen vastuun, mikä sen tehtävän myötä myös tulee. Sitten vielä pari tällaista nopeaa toisesta aihepiiristä. Kävin läpi vaalitilastoja ja sieltä pisti silmään tällainen asia, että itärajan pienet kunnat, Savukoski, Kuhmo, Ilomantsi, Parikkala, Miehikkälä, te olitte valtavan paljon suositumpi kuin haastajanne aivan siellä itärajan pinnassa. Mistä tämä kertoo, että ne, jotka asuvat lähimpänä Venäjää, niin halusivat juuri teidät presidentiksi? No, on hirveän vaikea sanoa. Itse en ole oikeastaan sitä vaalidataa vielä katsonut. Olen aivan jokaista äänestä kiitollinen ja myös kiitollinen heistä, jotka Pekka Haavistoa äänestivät. Jokainen äänestäjä tekee oman päätöksensä omasta rationaalisesti järkevästä lähtökohdastaan ja hirveän vaikea sanoa sit, mihinkä nämä alueelliset erot tässä suoranaisesti liittyy. Toivottavasti täytän heidän toiveensa ja toimin tasavallan presidenttinä, joka pistää aina koko Suomen edun edelle. Niin mikä lupaus sinne itärajan pintaan? Kyllä se lupaus on se, että me ylläpidämme Suomessa rauhaa, ja tällä hetkellä rajatilanne on hyvinkin vaikea. Olemme jo lähtökohtaisesti myös keskustelleet siitä, että kun lähdemme maakuntakierroksille, mikä on se suunta, niin on hyvinkin todennäköistä, että aloitetaan idästä ja mennään sieltä pohjoiseen. Sitten viimeisenä kysymyksenä se, että aikaisemmin Suomen tasavallan presidenttien melkeinpä kaikkien virkasuhdetta on määrittänyt myös kahdenvälinen Kreml-suhde. Suomalaiset ovat tottuneet näkemään presidentin Venäjä-suhteen takuumiehenä tai naisena. Nyt tämä tilanne on meistä riippumattomista syistä poikki. Ja sen sijaan tilalle on tullut tämä NATO-jäsenyys, jossa edustatte Suomea silloin, kun kysymys on ylimmistä huippukokouksista. Miten näette tämän? Miten tämä muuttaa presidenttiyttä? Ei olekaan enää Venäjä-presidentti, onko kenties NATO-presidentti? No, osittain kyllä NATO-presidentti ihan samalla tavalla kuin meillä oli EU-presidentti silloin meidän EU-jäsenyyden alussa. Tehtävä on huomattavasti monisäkeisempi kuin aikaisemmin. Eli se suora lukko ja yhteys Kremliin, sitä tällä hetkellä ei ole. Ja silloin pitää tarkkaan miettiä, että mihinkä suuntaan mennään. Ja tietysti tällä hetkellä se on aivan selkeä, se on länsi. Eli meidän pitää olla luotettava toimija lännen suuntaan. Meidän pitää olla luotettava toimija Natossa. Meillä pitää olla vahva side Yhdysvaltoihin ja muihin läntisiin liittolaisiin. Samalla me olemme strateginen kilpailija itään, erityisesti Kiinan suuntaan, ja hyvä yhteistyökumppani tuonne etelään. Eli siinä, missä Venäjä-suhdetta ei enää ainakaan tällä hetkellä ole, ja siinä, missä sääntöjä haastetaan, niin meidän täytyy tällä hetkellä tukeutua meidän omaan puolustukseen ja vahvoihin läntisiin liittolaisuuksiin. Aleksandr Stubb, oikein paljon kiitoksia, ja yksi adjektiivi. Mikä ajatus teillä päällimmäisenä mielessä? Millä adjektiivilla sitä kuvaisit? Ei mulla tällä hetkellä tule päähän mitään. Se on ehkä ihan niin paljon ollut kysymyksiä. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiva, kiitos.